tulla. No niin, tässä on Tampereen kaupungin liikuntapalveluiden toimipiste. Meillä on tässä jaossa nyt tänä vuonna Tampereen seudun pyöräilykarttoja ja sitten on meidän toimintaesitettä työikäisten ja 60+ ja sitten soveltavan liikunnan esitettä. Ja sitten meillä on myös täällä lapsille on tämmöistä leikkimielistä toimintaa, on tikaheittoa, renkaanheittoa ja sitten hulahulavanteen pyöritystä.